Terve! Tottare taas terve puokattare! On vähän tiukan reenikausi tossa päällä. Mä en ehtinyt noihin Wimblexissä skaboihin kauan. Tän takia. Mulla on tässä nippu näitä skaboja. Nippu näitä skaboja on pari tarinaa kertana. Tää on tämmönen basic pidän porrasta jotain. Mitä käyttää? Joku tepä. Tää on mulla tää. Kato. Suurin ongelma on näistä skaboissa se, kun pallo ei pysy saatana tatamilla. Mä lätkäsen tajuttoman backhand and forehand latauksiin, niin ne on siellä saatana männyt. Mä tein tosi uuden kehitelmän valmentajan kanssa tällaisen. Noin. Me rakennetaan näihin jokaiseen maailmaan tämmönen turvaura. Turvaura, tämmönen vittu rako. Nyt tämä sitten syöstä swingiin sen verran pois, että se se pitkiä lyöntejä. Mä pallotan jossain. Vittu housihan möröky. Varmaan satan. Pallo on täällä. Näytä sulle tässä swingin. Nyt! Toinenkin pallo. Okei. Niin kato, tässä on tää turvaura, niin se pitää tossa semmosen, että kun mä lätkin se päätyy vittu pitkistä reunaa, niin pallo pysyy paremmin se tatamilla, kun hyvä lentää sen verkon yli, koska mulla on tää niin sanottu kehittävä turvaura tässä maailmassa. Onko tää turvaura, mikä tosiaan kun mua ei pallo nyt tää maailmankaan lennää sen verkon yli, koko silleen positiivisesti. Pitää olla pallo niinku pelissä, eli boring game tyyppisellä tämmöisellä tahtialalla mennään voittaa sen kilpailun. Mä voin tähän demonstroida tämmösen Snarly Serversin tyyppisen vedon tähän alkuun. Loput se viisi Pride Sportilla.